Moro ja tervetuloa seuraamaan mun tämän vuoden kevättä, joka oli varmaan siis kaikista stressaavin, mitä mä oon ikinä ennen kokenut. Mä lähdin tavoittelemaan paikkaa yliopistosta, maisterihakuun ja tosiaan siis mä löysin semmoisen näyttöreitin, jota pitkin sinne voisi päästä. Mä ilmoittauduin sinne jo, olisiko ollut joulukuun vai tammikuun puolella ja sitten se itse kurssi alkoi tuossa helmikuun alussa. Tämä kurssi ei tosiaan ollut mikään helpoimmasta päästä. Mulle tämä oli ainakin tosi haastava, varsinkin alkuun, koska voisin nyt varmaan sanoa, että tämän aiheena oli käytännössä hoitotieteellisen tutkimuksen perusteet. Olisiko ollut? Ei nyt välttämättä ollut sen kurssin nimi ihan suoraan, mutta anyway. Tällä kurssilla oli arvioitu ainakin niin kuin kurssin puolesta, että menee niin kuin useita tunteja viikossa tiettyihin osa-alueisiin. Ja sitten siellä oli semmoisia välitestejä, jotka piti sut tavallaan mukana siinä kurssissa. Ja mä en oikein tiedä, että voiko mä tästä ihan hirveästi enempää sisällöstä kertoa, mutta saattaisi opintopolusta ehkä löytyä vähän, että minkälainen kuvaus tällä kurssilla oli. Tosiaan tässä tämä kevät pyöri pitkälti näiden opintojen äärellä. Mä teen aika vähän töitä, mä teen oikeastaan vaan keikkoja sairaanhoitajana pitkälti. Ja sitten muutaman kerran olin Areenan grillissä. Mä pyrin panostaa tähän kurssiin mahdollisimman paljon, koska mä tiesin, että jos mä menen johonkin valintakokeeseen ja yritän sitä kautta tonne hoitotieteitä lukemaan, niin mä luultavasti en pääse, koska mä oon silleen niin kuin, omasta mielestäni hyvinkin tunnettu siinä, että mä kusautan kaikki tämmöiset tärkeät isot kokeet. Käytännössä mun päivät koostu siitä, että kun mä yritin niin kuin herätä joskus 7-8 aikaa, niin mä hetken aikaa siinä oleskelin ja heräilin päivää. Sen jälkeen mä aloin sitten saman tien lukemaan tai tekemään jotain muistiinpanoja liittyen tuohon kurssiin. Ja sitten toisaalta mulla jäi ehkä vähän tämmöiset niin kuin mieluisat harrastukset vähemmälle, koska mä olin tosi loppu sitten aina jossain kohtaa päivää. Mä olin niin kuin, semmoinen aika perusrytmi, mitä mä niin kuin päivässä pidin per aihealue, oli ehkä semmoinen, että vähintään semmoisen 4 tuntia päivässä noin 4-5 päivänä viikossa tätä työstin ja joskus meni sitten paljon pidempään. Paineet tämän kurssin suhteen kasvoi, mitä pidemmälle kevättä mentiin. Mä oon töistä suoraan matkalla tankille. Katsoa, että miten nuo kulkuluvat toimii sitten, kun mä menen sinne tenttiin. Vitsi mä ärsytän, jos mä en pääse siitä tentistä tyyliin läpi tai näin, että kun siinä on varmaan joku raja, että miten sekin toimii, niin että sitten tää kaikki työ, mitä mä oon tämän koko kevään tehnyt, niin olisi sitten turhaa ja tää tentti ja kaikki, mitä mä oon stressannut ja näin, niin että olisi niinku käytännössä kaikki ihan turhaa. Tässä kohtaa, kun mulla oli enää viikko siihen kokeeseen, niin musta alkoi tuntua siltä, että mä en osaa enää yhtään mitään. Ja sitten mulla alkoi semmonen niin kuin epätoivoinen olo iskemään vasten kasvoja. Tässä toukokuun alussa mulla alkoi samaan aikaan kesätyöt ja mulla oli siitäkin vähän painetta, koska mä rupesin suorittaa lääkelupia, niin sit mulla oli oikeastaan pelkkää suorittamista tää koko toukokuu. Ja tämän tentin jälkeen mulla oli tarkoituksena myös mennä valintakokeisiin, jos mahdollisesti en pääse tällä opiskelemaan. Varsinkin tässä toukokuussa mun semmonen niin kuin paineen sietokyky oli kyllä aika äärimmillään. Mä muutaman kerran vieräytin itkua siinä ja sain ainakin kerran vähän semmoisen niin kuin hermoromahduksen kaltaisen aikaiseksi siinä kohtaa, kun musta tuntui, että mä en mitään osaa ja mulla alkoi niin kuin usko ja toivo loppua tämän asian suhteen. Ja tosiaan tämänkin asian mä taisin sanoa jo edellisellä videolla, mutta kumminkin vielä toistan, että Jaakko tosiaan lähti 5 kuukaudeksi harjoitteluun Jämsään. Ja mä en ole koskaan ennen asunut yksin. Ja toisaalta taas mä oon tykännyt asua toisen kanssa, niin mulla oli vähän surullinenkin olo. Nyt päivitystä 11.5. tilanteeseen. Käytännössä mulla on huomenna se tentti tästä kaikesta kokonaisuudesta. Tällä hetken fiilikset. Tosi paljon jännittää. Ja musta tuntuu, että mä en osaa näitä asioita vieläkään. Se, että mä oon harjoitellut tähän nyt niin kuin usean kuukauden ajan keväällä ja käynyt näitä aiheita läpi sieltä Moodlessa, niin jotenkin tuntuu, että vaikka mä niin kuin osaan monta asiaa, niin sitten kuitenkin jostain aina pölähtää joku kokonaisuus, josta mä oon ihan silleen, että miten tää meni. Sitten mä saatan ajatella jotain asiaa yhtäkkiä ihan väärässä kontekstissa ja sitten mä menen ihan sekaisin. Tässä on siis tosi paljon asioita, joihin mä en ollut törmännyt aikaisemmin oikeastaan niin kuin AMKissa. Niin sitten tää oli lähestulkoon täysin uutta kaikki tällä kurssilla.
niin sitten se, että mä oon niin kun saanut näistä jonkinlaiset käsitykset, niin sitten kun näitä pitäisi vielä pystyä soveltaa, niin tää on vähän haastavaa, eikä niin vähääkään. Kyllä mä oon tästä monet kyyneleetkin turhautumisen yhteydessä vieräyttänyt, että on ollut vähän kaikkea siinä päällä ja sitten on pitänyt ymmärtää jotain analyysimenetelmien tilastollisia lukuja, niin sitten mä oon ollut, että mulla on aika epävarma olo, mutta kohtahan se nähdään. Nähdään, että miten tää homma toimii ja miten se meni. Onhan tässä siis tätä materiaalia, mitä on kertynyt. Mä oon käytännössä tehnyt niin kuin paperille muistiinpanot. No siis varmaan kaikesta. Vähän eri tyylillä kylläkin, mutta että tämmönen pakka tästä kaiken kaikkiaan mulle tuli ja kansi on käytännössä täys. Aihealueet on tosi laajoja ja yksityiskohtaisia ja tää pitäisi nyt sitten hallita siinä tentissä kokonaisuudessaan. Mä en ole juurikaan kertonut ihmisille, että mä teen tämmöistä kurssia ylipäätänsä, että mä haen kouluun tällä, koska mulla on semmoinen jatkuva pelko siitä, että mä epäonnistun tässä ja sitten tavallaan tää jää niin kuin muistuttelemaan mua, kun sit ihmiset alkaa kysellä, miten se meni ja kaikkea. Ja sitten, että mä oon pitänyt se niin kuin pienessä piirissä, että sit jos mulla nyt tää kusahtaa pahasti, niin ei sit niin kuin tarvi jäädä mutaan makaamaan. Ja ihan siis yhtenä päällimmäisenä syynä on se, että koska tämä on ollut niin iso osa mun arkea, niin sit se, että jos mun jokainen kaveri ja tuttu kysyisi aina, että no miten menee, ja liittyisi niin kuin tähän kurssin tekemiseen se kysymys, niin mä en pääsisi niin kuin tavallaan hetkeksikään irti tästä aiheesta, niin on ollut tosi kiva, että kun tästä ihmiset ei ole hirveästi tiennyt, niin ei osannut kysyä tästä mitään, niin sitten mulla on ollut paljon semmoista aikaa, kun mä en ole miettinyt tätä ollenkaan. Ja tää on siis oikeasti dominoinut aika vahvasti mun kevättä, niin kyllä se, että mä en edes mieti tätä, niin on ollut aika tärkeää aikaa mulle. En tiedä, että saitko niinku kiinni siitä, mitä mä niinku hain tolla, mutta toivon, että sait. Ja on tässä ehkä sekin, että kyllä mä niinku pelkään sitä, että mä taas epäonnistun, koska mä oon tehnyt joskus valintakokeita kouluihin ja pääsykokeita ja tämmösiä, ja sit ne on mennyt huonosti. Niin sit musta tuntuu, että mä en vaan niinku pärjää missään. Mä haluan unohtaa tämän koko kurssin olemassaolon, jos mä pääsen tällä kouluun. Ihan oikeesti. Tää on ollut niin tuskanen. Ja taas tuskasella mä tarkoitan sitä, että tää aihe on mulle niin semmonen, en mä sano vastenmielinen, mutta tää on niin semmoista kuivaa, että mun keskittyminen ei meinaa pysyä tässä ja sit kaiken niin kun, ymmärtäminen on vienyt tosi paljon aikaa. Ja koska mä en loista mitenkään erityisen mahtavalla tavalla esimerkiksi englannin kielessä, ja sitten tässä on ollut 2 juttua, mitkä on myös sillä kielellä, niin ne on pitänyt ymmärtää. Se on tuottanut aika paljon haastetta, ja mä toivon valtavan paljon sitä, että mä pääsisin siitä tentistä ensinnäkin läpi, ja saisin hyvät pisteet niin, että mut otetaan huomioon ylipäätänsä siinä valinnassa, koska siinäkin on raja, niin kuin yleensä on. Menestyisin tentissä, niin olisin sitten ainakin mahdollisuuden päässä siitä, että saisin sen paikan. Ja näin tenttipäivä koittaa. Mä olin aamulla ihan paineissa, kun mä olin lähdössä kotoa. Mä laitoin mahdollisimman mukavat vaatteet päälle ja suuntasin Tamkille ihan siis aivan niin kuin todella aikaisin. Mä olin siis varmaan 3 tuntia ennen koetta siellä. Tosiaan mä oon tällä hetkellä Tamkilla opiskelemassa vielä. Tässä on mulla pari tuntia ennen kuin se tentti alkaa. Varasin sen tänne, koska mä oon opiskellut täällä, niin nämä tilat on mulle tosi tuttuja. Ja mä oon semmonen ihminen, että jos mä menen johonkin tämmöiseen muutenkin jo stressaavaan ja jännittävään tilanteeseen, niin sit mun pitäisi vielä niin kuin uuteen paikkaan mennä. Niin se on niin kuin ihan next level jännitykset ja sitten mun täytyy niin kuin jotenkin kerätä itteeni siihen, koska tosi vastenmielistä mennä uuteen paikkaan, kun et tiedä yhtään mihin sä meet. Niin mä halusin mieluummin tuttuun ja turvalliseen. Otin kirjaimellisesti sen tenttitilan, missä mä oon tehnyt lähestulkoon kaikki tentit tuossa viimeisen 3,5 vuoden aikana. Mulla on niinku ATM semmonen olo, että mä en edes julkaisi tätä videoa, jos en mä pääse siitä tentistä läpi. Koska mä oon nähnyt niin paljon vaivaa, ja kun siinä on se raja, että sitä ei oteta huomioon, jos et sä pääse niinku tiettyihin pisteisiin. Niin sit mä olisin nähnyt ihan turhan vaivan sen koko kurssin suorittamisen suhteen. Ja
Sitten olisi mennyt koko kevät ihan tämmöiseen turhuuteen. Toisaalta vaikka mä en pääsiskään tentistä läpi ja kaikki menis persiilleen, niin toisaalta tää sitten ehkä vähän avaisi muille ihmisille, että minkälainen mun kevät oli. Ja minkä takia mä olin välillä vähän väsynyt, kun mä luin näitä juttuja kaikki päivät. Ja se on mun mielestä ihan älytöntä, että mä oon lukenut näitä juttuja, mä oon yrittänyt ymmärtää. Ja mä oon ymmärtänytkin kyllä paljon asioita, mä oon oppinut paljon asioita. Se, että jos mä en nyt tällä effortilla, mitä mä oon nähnyt, niin pääsen läpi tosta tentistä. Mun tavoite on saada semmoset määrät pisteitä, että mä pääsen edes siihen, että mua harkitaan. Mä lähdin siis tässä kohtaa hakemaan itselleni semmoista kulkukorttia, koska mä en ollut enää opiskelija, niin sitten mä tarttin tommosen erillisen, että mä pääsen exam-tilaan. Sitten mä palasin vielä vähäksi aikaa tuonne samaiseen pieneen koppiin, missä mä olin jo edellisen pari tuntia viettänyt. Siihen on nyt tosiaan semmonen 10 minuuttia, että se alkaa. Tsemppiä mulle. Katsotaan mitä tulee. Tentti ohi. Tunne, että osasin jotain, mutta oli myös asioita, mitä arvasin. Kuinka? En mä kestä! Mut on valittu kouluun. Siis mä sain ton koulupaikan, minkä mä halusin. Sillä näyttöreitillä, jota mä kärvistelin koko kevään. Nyt se mun vaiva palkittiin. Syksyllä musta tulee yliopisto-opiskelija. Ja tietyllä tapaa mä en olisi ikinä uskonut sitä, mutta samaan aikaan musta tuntui siltä, että tää mun korkeakoulun ura ei ollut vielä tässä. Kiitos, että sä oot seurannut mun matkaa tämän videon ajan, että miten mun kevät on mennyt näiden opiskelujen ympyröissä ja en mä kestä. Morjens. Mulla on tästä edelleen ihan tosi uskomaton fiilis. Ja hei, kiitos paljon kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavissa. Moro!